Se on taas se aika. Nimittäin joulun aika on lähestymässä. Jouluun liittyy monia hienoja asioita. Yksi on tietysti piparkakut. Mäkin keitin kupposen kahvia ja otin piparkakun. Ajattelin, että tämän minä syön tänään. Kahvin kanssa. Jouluun liittyy monenlaiset hyvät asiat. Yksi sellainen hyvä asia on tietysti lahjat. Ja ajattelinkin, että tänään jonkun sanan sanon elämän suurimmista ja tärkeimmistä lahjoista. Oletko valmis? Se löytyy täältä. Hän löytyisi monesta muustakin Raamatun kohdasta, mutta nyt Matteuksen evankeliumin 6. luvusta. Sieltä niin sanotusta Isä meidän -rukouksesta. Yksi osa sitä rukoustahan on tämä. Ja anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Ja vielä sitten siinä myöhemmin, siinä aivan kuin selitysosassa, jatketaan sitä ja sanotaan, että jos te annatte toisille ihmisille anteeksi heidän rikkomuksensa, antaa myös taivaallinen Isänne teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi toisille, ei Isännekään anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Mahtavaa lupausta, mutta jotenkin myöskin pelottaviakin ajatuksia. Kun sanoin, että puhun tänään lahjasta, niin ajatuksissa on se, että ihmisen elämän suurimpia lahjoja on se, että jos hän ymmärtää, että silloin kun on tehnyt väärin, olisi syytä pyytää anteeksi. Silloin ihminen tarvitsee anteeksi antamusta. Me kristityt puhumme usein synnin tunnosta. Ja se viittaa silloin ensikädessä Jumalan suuntaan. Ihmiselle tulee Jumalan kasvojen edessä sellainen ajatus, että minä olen tehnyt syntiä ja minä tarvitsen syntiä anteeksi antamusta. Jumala lupaa anteeksi antamuksen Jeesuksen ristintyön tähden. Se, että Jeesus kuoli ristillä, hän kuoli sovittaakseen meidän syntimme ja siihen sitten perustuu tuo jumalallinen anteeksi antamus. On suuri lahja kokea olevansa syntinen ihminen, koska se tuo tullessaan anteeksi antamuksen. No, entäs sitten nämä meidän ihmisten väliset asiat? Kyllähän nekin suurelta osin kohdistuvat myöskin Jumalaan, mutta ennen kaikkea tämä, mitä me tässä koemme tässä elämässä. Jos olemme rikkoneet toinen toisiamme vastaan, se monesti jäytää tuolla sisimmässä todellakin kipeää, kun me tajuamme, että minä olen tehnyt väärin. Silloin me tarvitaan anteeksi pyytämistä ja anteeksi saamista. Ei mikään korjaa ihmisten välisiä suhteita paremmin kuin anteeksi pyytäminen ja todellinen anteeksi antaminen. Ja siksi nämä asiat ovat minun mielestäni suoranaisia lahjoja ihmisen elämään. Jos sinun sisintäsi jäytää anteeksi antamattomuus, tai jos sinun sisintäsi jäytää se, että olet rikkonut toista ihmistä kohtaan, niin hoida asiaa mahdollisuuksien mukaan kuntoon anteeksi pyytämällä ja anteeksi antamalla. Tällaisia ajatuksia tänään kahvikupposen ääressä. Oikein mukavaa, hyvää alkamatta viikkoa sinulle. Nähdään taas näissäkin merkeissä.